Nopeinta vauhtia tähän mennessä on pitänyt Ducatilla Loris Capirossi. Ja siellä näkee nyt Alex Hoffman sitten kaatanut Ducatinsa. Kuljettaja näyttää olevan kuitenkin ihan kunnossa. Sarjassa meni niitä aivan turhia kaatoja. Kyllä. Niin, nopeinta vauhtia tosiaan on Ducatilla pitänyt Loris Capirossi. Marco Melandri on ollut toiseksi nopea ja Melandrillahan oli paljon vaikeuksia aikaa, jossa tässä nähdään nyt tuo Alex Hoffmanin kaatuminen nyt sitten. Se ei ollut